Tässä uutiset, hyvää huomenta. Perhe- ja peruspalveluministeri Krista Kiuru vaatii ravintola-alalta laajempaa koronapassin käyttöä. Hallitus kertoi eilen ravintolarajoitusten jatkamisesta koronatilanteen takia. Myös koronapassin käytön laajentamisen valmistelua jatketaan. Kiurun mukaan hallitus aikoo keskustella asiasta alan toimijoiden kanssa. En usko, että isolle enemmistölle tämä näyttäytyy hyvin asialliselta, näyttyy nurinkuriselta, että me emme tällä hetkellä pysty tekemään rajoituksia nimenomaan rokottamattomien kontaktien vähentämiseen. Ja näiden rajoitustoimien pitäisi lähteä siitä liikkeelle. Ja siksi tämä koronapassin laajentaminen on myös olennainen toimenpide siinä, että nämä rajoitukset saadaan jatkossa välttämättömiksi ja oikeasuhtaisiksi sellaisissa tilanteissa, jossa tartuntaryppäitä on. Matkailu- ja ravintola-alan etujärjestö MaRa arvostelee hallituksen päätöstä rajoittaa ruokaravintoloiden toimintaa. MaRan mukaan hallituksella ei ole oikeudellista perustetta rajoitusten jatkamiselle, koska Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on luokitellut ruokaravintolat yhtä turvallisiksi tiloiksi kuin kaupat, parturit ja kampaamot. MaRan mukaan hallituksen päätös rajoitusten jatkamisesta ei ole välttämätön eikä oikeasuhtainen, kuten perustuslaki ja tartuntatautilaki edellyttävät. Yksi Suomen suurimmista ravintolan ketjuista pitää rajoituksia kohtuuttomina. MaRalla on ollut pitkään todella raskaiden rajoitusten runtelema, ja jos siltä nyt aivan kalkkiviivoilla vietäisiin vuoden viimeinenkin ansaintamahdollisuus tai osittainkin heikennettäisiin sitä, niin olisihan se aika kohtuutonta ja suhteetonta. Varsinkin kun tartuntoja on vain noin alle 2% todettu tulevan ravintoloista ja nyt käyttöön on lisäksi otettu tuo koronapassi. Varsinkin ruokaravintoloiden rajoitusten tulisi nyt päinvastoin keventyä. Oikeus ottaa tänään kantaa ravintola-alan yritysten oikeuteen saada vakuutusyhtiöiltä korvauksia koronapandemiasta johtuen. Yli 100 ravintola-alan yritystä on haastanut Pohjola-vakuutuksen oikeuteen saamatta jääneestä epidemiakorvauksista. Pohjolan mukaan vakuutusturvaa ei ole tarkoitettu pandemian kaltaista tilannetta varten, jossa eduskunta ja valtioneuvosto säätävät koko toimialaa koskevia rajoituksia. Ihmisoikeusjärjestö Amnesty International väittää, että lääkeyhtiö Pfizer ei ole toimittanut lupaamiaan rokotteita maailman köyhimpiin maihin. Amnestyn mukaan lääkeyhtiön toimittamista rokoteannoksista vain alle 10% on toimitettu matalan tulotason ja matalan keskitulotason maihin. Tämä tarkoittaa noin 150 miljoonaa annosta, kun Pfizer itse on kertonut, että se jakaa vuoden loppuun mennessä vähintään 1 miljardi rokoteannosta köyhiin maihin. YK:n turvallisuusneuvosto kokoontuu tänään hätäkokoukseen Puolan ja Valko-Venäjän rajakriisin vuoksi. Uutistoimisto AFP:n diplomaattilähteiden mukaan turvallisuusneuvosto on koolla Viron, Ranskan ja Irlannin pyynnöstä. Valko-Venäjä on ohjannut siirtolaisia Euroopan unioniin ja Puolan vastaisella rajalla on tuhansia ihmisiä. EU:n mukaan Lukašenkan hallinto käyttää siirtolaisia hybridisodan välineenä. Kiina ja Yhdysvallat ovat julkistaneet yhteisen hankkeen ilmastotoimien tehostamiseksi. Kiinan ilmastolähettiläs Xie Zhenhua ilmoitti asiasta Glasgow'n ilmastokokouksessa. Verkkolehti Politico kertoo, että Kiinan ja Yhdysvaltain johtajat tapaavat etäkokouksessa ensi maanantaina. Kiinan ja Yhdysvaltain hiilidioksidipäästöt ovat maailman suurimmat. Huilin方面，双方将通过加强各自法律的执行来支持该领域的行动。此外，双方还决定在减排的法规和标准。 清洁能源转型、电气化、循环经济以及碳普及利用封存技术的部署和应用等方面开展务实合作。 Presidentti Joe Biden sanoi, että amerikkalaiset maksavat liikaa arkisista tuotteista ja hän lupaa puuttua poikkeuksellisen kovaan inflaatioon. Kuluttajahinnat nousivat Yhdysvalloissa lokakuussa nopeinta tahtia yli 30 vuoteen. Inflaatio oli 6,2%, kun sekä bensiiniautot että elintarvikkeet kallistuivat. Presidentti Biden on ajanut yli 1 000 miljardin dollarin tukipakettia maan perusrakenteisiin, kuten maanteihin ja satamiin, vesi- ja energiahuoltoon. Jääkiekkoliiga NHL:ssä Nashville Predators juhli 4-2 voittoa Dallas Starsista. Nashville oli ottelussa jo 3-0 johdossa, mutta Dallas nousi suomalaisten maaleilla.
Ensin osui Roope Hintz, joka viimeisteli kauden ensimmäisen maalinsa toisen erän loppuhetkillä. Päätöserässä Nashvillen maalivahti Juuse Tsaros torjui yhden läpiajon, mutta joutui antautumaan myöhemmin Miro Heiskaselle. Suomalainen iski kauden kolmannen maalinsa ylivoimalla. Ottelun ratkaisun teki tyhjää maalin Colton Sissons Mikael Granlundin syötöstä. Suomen miesten jääkiekkomaajoukkue kohtaa tänään Venäjän Helsingin Eurohockey-turnauksen avauspelissään. KHL:n paras maalintekijä Niko Ojamäki on noussut päävalmentaja Jukka Jalosen luottomieheksi. Viitiasia edustava Ojamäki oli isossa roolissa maailmanmestarijoukkueessa vuonna 2019 ja viime kevään MM-kisoissa Latviassa. Tietää, että on niinku näyttö jo annettu niinku aika pitkältä ajalta ja se on hyvä, että on, niinku, on Jukka vaikuttunut siitä, mitä mä täällä teen ja mitä mä tuon joukkueeseen. Että totta kai se tuo semmoista pientä luottoa aina siihen, että on niinku aina sauma tänne, jos vaan niinku peli kulkee. On se yksi kauden tavoitteista, että on tuo seurajoukkue ja sitten on se maajoukkue erikseen. Ja on sain hieno päästä nimenomaan näihin turnauksiin, että tietää, että on vielä saumat sinne MM-joukkueeseen näyttää, että mitä osaa. Helsingin Eurohockey-turnaus alkoi eilen illalla, kun Ruotsi voitti Tšekin maalein 4-1. Naisten jääkiekkomaajoukkue kohtaa tänään Kanadan ja kapteeni Jenni Hiirikoski odottaa vauhdikasta peliä. Kanada on hallitseva maailmanmestari ja se pelaa nyt Suomea vastaan kolmessa maaottelussa. Seuraavat arvokisat ovat Pekingin talviolympialaiset helmikuussa. Sieltä tulee hallitseva maailmanmestari vastaan ja me on käyty pieniä asioita pelin sisällä, mitä halutaan parantaa MM-kisoista ja niitä ollaan nyt tässä yhdessä päästy reenaamaan ja toivottavasti saadaan ne näkymään sitten tuo pelissä. Tässä kaikki uutisista. Säästä kertoo Matti. Hyvää huomenta. Sää on meillä vielä melko lauhaa tässä tämän päivän ja huomisenkin aikana, mutta pikkuhiljaa viikonlopun aikana tuo Suomen säähän vaikuttava matalapaine on väistymässä Suomen itäpuolelle. Korkeapaine vahvistuu hetkiseksi Suomeen ja se tuo sitten viikonlopun aikana Suomeen kylmempää ilmaa pohjoisesta. Mutta tämäkin korkeapaine siirtyy sitten Suomen kaakkoispuolelle viikonlopun jälkeen ja sen jälkeen sitten meillä voimistuu jälleen uudemman kerran tuo lauhaläntinen ilmavirtaus ja leutoa ilmaan virtaa sitten viikonlopun jälkeen uudemman kerran Suomeen. Nyt yön aikana sateita liikkui Pohjois-Suomen yli itään, mutta nyt aamuun mennessä valtaosa noista sateista on jo väistynyt ja niinpä aamu valkenee meillä pääasiassa poutaisena. Etelä- ja Keski-Suomessa sää on tällä hetkellä laajalti selkeää, sillä lännestä on virrannut Suomeen kuivempaa ilmaa ja pilvet ovat häipyneet Suomen itäpuolelle ja myös sitten Länsi-Lapissa aamu on valjennut monin paikoin selkeänä. Ja vaikka ilmanlämpötilat ovat Etelä- ja Keski-Suomessa yleisesti plussan puolella, niin tienpinnan lämpötila on kuitenkin laskenut pakkasen puolelle monin paikoin. Ja sen myötä liukkaaseen keliin kannattaa kyllä sitten varautua etenkin maan keskiosassa tässä aamun aikana, mutta paikoin liukasta voi olla myös etelämpänä. Päivän aikana säärintama lähestyy Suomea lännestä, mutta vielä iltapäivällä nuo hajanaiset sateet ovat Suomen länsipuolella ja iltapäivä on suurimmassa osassa maata poutainen. Ja varsinkin Kaakkois-Suomesta Pohjois-Pohjanmaalle yltävällä alueella on monin paikoin myös aurinkoista. Länsirannikolle kertyy jo runsaampaa pilvisyyttä iltapäivän aikana ja se ennakoi sitten sitä, että illan tunteina sadealue yltää länsirannikolle ja illan ja alkuyön aikana sitten sateet liikkuvat myös sisämaan puolelle. Idässä ja pohjoisessa on vielä illalla pääasiassa poutaista. Ensi yön aikana matalapaine liikkuu Suomen yli kaakkoon ja siinä yhteydessä Lappia lukuun ottamatta sateita tulee monin paikoin, mutta huomisen päivän aikana nuo enimmät sateet ovat jo väistyneet ja huomisen illan mittaan sitten sää poutaantuu ja selkenee uudemman kerran lännestä alkaen. Ja tässä näkyvät vielä nuo varoitukset. Tuuli on merillä kovaa ja keli paikoin huono ja loppuu vielä sitten sääennusteet muualle maailmaan.